Ai täältä löytyi kyllä niin ihana tämä Karjala. Ota, mikä tämä olikaan? Kotileipomo Sorsa. Niin aivan ihania piirakoita, maistuu ihan äidin tekemistä. Täällä on ihan pelkällä voilla. Tämä on mummolan piirakoita. Joo, kerropa mikä tuo perunavatruska. Meillä ei tota ole tehtykään koskaan. Se on perunavehnätaikina tässä päällä ja riisiä sisällä. Ja tää on semmonen hyvin mietomakuinen lempeä. Ja paistetaanko tuo Uunissa. uunissa? Tehdään ja paistetaan uunissa, okei? Kyllä. Ja sitten tämä oli se, selitätkö vielä tämä mun siskolle? Ruiskuori. Joo. Paistetaan kuivalla hellalla. Joo. Tikainen paisto. Joo. Ja voilla voidellaan. Joo. Silloin se pehmenee. Joo. Ja sitten pannaan puuro väliin ja käännetään. Joo, heti sillain kuumana. Joo. Okei. Joo. Ups, se alkaa huippaa. Ja nämä on kaikki, tuossa vaikka on poropiirakka. Joo. Siinä on kylmäsavustettu poronpasti rouhe ja laktoositon riisipuuro. Okei, niin se on sekoitettu se kylmä toi... Joo, se pororouhe siihen puuroon. Joo, hyvä idea. No mä laitankin noille, kun niillä on usein leiviuunissa tekevät. Mutta kiitos hei ja mukavia messuja jatkossakin. Mä tuon ne lehdet tähän teille.